onhan tässä vuosien saatossa tähän 20 vuoteen mahtunut kaiken näköisiä kommelluksia. Ensimmäisenä nyt tulee mieleen, että pukupussi on jäänyt 3 kertaa roikkuun kotiohenkariin. Että ensimmäisellä kertaa oli verkkarit päällä tuolla Helsingin Sellossa tai Vantaan Sellossa ja avasin auton ovet ja huomasin, että mulla on tasan nämä vaatteet päällä, mitkä mulla on, ei muuta kuin seppälää ja uudet kuteet sieltä niskaan ja lavalle. Ja pari kertaa kello on ollutkin sitten sen verran keikkapaikalla, että uusia vaatteita ei ole saanut mistään, mutta onneksi keikkajärjestäjän päältä on sitten otettu vähän puvun takkia ja ravattia roikkuun kaulaan. Ne on ollut ihan mielenkiintoisia hetkiä ja lavalla sitten vähän selitellyt, ettei nää mun normaali vaatteet, kun mä oon keikalla, mutta hyvin niistä on selvitty. Ehkä kaikista mielenpainuvin hetki on ollut, kun olin radiohaastattelussa ja siinä sitten toimittajan kanssa puhuttiin niitä näitä ja vähän aikaa oltiin keritty keskustelemaan, kun sitten rupesi kysyä, että niin, kuinka paljon sä tällä hetkellä reenaat, että onko paljon tullut reenattua tänä kesänä. Mä sitten ihan normaalisti käyn laulutunnilla välillä ja muuten, että ja sen jälkeen muista mikä se kysymys oli sen jälkeen, mutta siinä kohtaa tajusin itse, että nyt ollaan ehkä et ei ole ehkä radiotoimittaja ottanut ihan selvää, että kuka on Tomi Markkula ja mitä se oikeasti tekee ammatikseen. Että kävi sitten ilmi, että hän luuli, että mä oon pituushyppääjä ja siinä kohtaa mä totesin, että ehkä tää haastattelu on parempi lopettaa tähän. Että ei tää taida edetä tästä nyt mihinkään. Että. Mutta kaikkia mukavia juttujahan tuo Taipaleella on tapahtunut. Ja tässä voi olla kuin kiitollinen tästä 20 vuodesta, mitä on saanut tuo tien päällä viettää ja tavata teitä ihania ihmisiä. Toivottelen tässä kaikille hyvää alkanutta vuotta 2016. Toivottavasti nähdään keikoilla. Moi!